tervetuloa Sirkus Huus Hollandia. Tänään te näette täällä monta jännittävää esitystä, mutta ei liian jännittäviä. Ensimmäisenä meille tulee suuri, kuuluisa taikuri Sam. Taikuri Sam. Se oli todella vaikuttava esitys taikuri Samilta. Hieman korjaan pois tästä näitä rekvisiittoja, että saamme tässä seuraavan esiintyjän, sillä hän on kuuluisa akrobaatti Sara. Oli aivan kuin suoraan joutsen lammesta. Mutta nyt meille tulee ehkä vieläkin notkeampi henkilö, nimittäin notkuva Nina. Jos mä sitten... Tuohonko? Mm.
Hämmästyttävä esitys. Mitenkään joku voi olla noin notkea? Ai, ai, sitä en kyllä tiedä. Täytyy itse direktöörikin miettiä. Tästä nyt sitten tarvittaisiin vähän apuja. Apua. Apua. Teen muodon muutoksen. Itse asiassa olen nimittäin toisaalta luonnoltani käärmeen lumoja. Älkää pelätkö. Sesam, aukene! Sesam, aukene! Koskaan aikaisemmin tällaista.
Otsi! Olenkohan minä allerginen käärmeille? Testa. Sirkusdirehtööri sairastaa häntä helli käärme. Olko. Nyt on vuorossa. Luntataanpa hieman. Kerttu Kesytön, kuuluisa eläinten kesyttäjä. Sen päättää kissa. Nimittäin satuin löytämään kadulta kissan, jota olin pitkän aikaa kouluttanut. Kissa! Kissa! Vaatii hieman houkuttelua. Pääseekö hän tämän renkaalle? Näytä sinä sanomaan.